Non è la più grande, la p***a. Non è il muore. Se lo vuoi, lo va, beh, vai, letta, lo muore. Io, nyt voittaa joku tuksia, kuten video nimettä varmaan näettiin, niin kertoa teille uutia uutinen. Elikäs Juffi Jokinen vaati kotiin, eli siis Oulun käppiin. Ja mä kerron Juffista vähän tietoa ja mitä se on saavuttanut urallaan ja semmoista. Elikäs Juffi on syntynyt 1. huhtikuuta 1983. Eli Juffilla on ikää semmoinen kyllä 5 vuotta jo. Joo. Ja tosiaan Juffi on syntynyt, tai asuinpaikka, missä hän on syntynyt, niin on Kalajoki. Kyllä, Kalajoki. Juffin palkka on ollut 2016, niin 4 miljoonaa USA-dollaria. Kyllä, ja joo, eikä lähde Juffi Jokisen tuohon saavutuksiin, ja joo, katsotaan mitä Juffi on saavuttanut urallaan. No niin, elikäs. No niin. Elikäs Juffi Jokinen on saavuttunut urallaan 2 olympialaiset pelannut, elikkä hopeaa Juffi on saanut Toronto 2006 ja Sopsi Bronssi 2014. Juffi on saanut 3 MM-mitalia, 1 on Venäjä 2016 hopea. Sitten on 2 bronssia, toinen on Latvia 2006 ja toinen bronssi on Kanada 2008. Ja sitten Juffi on pelannut myös alle 20 MM-kisoja 8 kappale ja 2 bronssia on niistäkin saanut ja toinen on Baraguesi 2002 ja toinen ronsi on Halifax 2003. Ja alle 18-vuotiaat tekin MM-kisat löytyy Juffilla ja sieltä on 1 ronsi ja se on Suomi 2001 ja joo. Tosiaan Juffihan on varattu NHL:ään 192 varaus ja Dallas Stars on tehnyt varauksen 2001 ja joo. Ja tosiaan, missä joukkueessa Juffi on pelannut, niin Dallas Stars, Tampa Bay Lightning, Carolina Hurricanes, Pittsburgh, Florida Panthers, Edmonton Oilers, Los Angeles Kings, Columbus Blue Jets, Vancouver Canucks ja sitten tosiaan EHF Köln, eli Köln. Ja tosiaan löytyy myös kärppäuraakin jonkun verran, eli kyllä. Ja Juffilla tosiaan Juffillahan löytyy tai niitä, missä on pelannut kaikista eniten pisteitä tehnyt. Niin Carolina Hurricanes 2009-10, niin Juffi teki 21 otteluun 30 maalia ja 35 syöttöä. Ja eli se on yhteensä 65 pistettä. Kyllä. Ja mä voisin tähän tosiaan vielä heittää teille uutisen siitä, kun Juffi Jokinen palasi käyppiin eikä kotiin, ja joo. Tosiaan mä voisin tähän loppuun ja kertoa oma
da como, tipo, eu fiz tanto. Então, já não, é para isso, é para ali, que era fiz tanto. Estava louco por causa do ano. Então, se eu não como lá, se eu não como, tipo, tá, então, eu fiz, vou ver, vou ver, tanto, ou não. Ou não, então, vai ver que eu tenho em casa, vai ver, tudo isso. Eu sou lá, vai tomar, vai ver, vai ver, vai ver, vai ver, vai ver, Oulu vähän sen kaverokuttuja silloin. Toivottavasti että hyvin pärjää ja itse laittoi Juffia tuohon ykköseen eikä kakkoskenttään, vaan antaisi olla tuo kolmoskentässä, vaikka Antti on tilalla. Tai niin Antti on tilalla antaisi olla, koska sinne sopii Oskar Ovalan kanssa ja kyllä, joo. Eikä mä oikeastaan sen kummempaa, että joo, en tykkäsin tämmöisestä jääkiekkoaiheesta videosta. Ai niin, että vähän liittyy lätkätuokin sarjaan, joten mä voin tuossa alussa mainitakin. Mutta joo, tosiaan. Enkä mä oikein sen kummempaa, että toivotaan, että Jussilla menee hyvin Kärpissä ja joo. Enkä mä oikein sen kummempaa. Toivotaan, että tykkäsin tosiaan videosta. Tilaa kanava ja tykkää videosta, se on ensi video. Moi moi.